Joo, katsotaanpas videon alkuun. Elikkä siinä. 21 kilometriä, 2 tuntia 11 minuuttia. 1325 kaloria. Elikkä eilen juoksin tuon puolimaratonin ja ihan tyytyväinen on tuohon aikaa. Siellä lukko, että kunto parantunut reilusti. Palautumisaika 45 tuntia. Sitä 54 keskisy, ei mullahan maksimisyke semmonen 190. 10, niin se milläs paliko se on siitä nyt sitä. Mutta se oli ihan hyvällä. Ihan hyvää tuo syke kuitenkin. Ja bensiinikone. Minusta se on tuo Rösleri muuten aika komiaa tuo loppu. Jos sitä miettii niin kuin näin. Letkee sillä on aija. Se on niinku junalla kulle piästelis tällä aatolla. Mitä tuossa testasin ja se on niinku junalla piästelis menemme ja tämähän näissä on parhaimmat nyt, kun kummallakin paljon on liukuovet. Eihän sitä nyt älyä semmonen, jolla ei lapsiperhettä on, mutta nyt kun on lapsia, niin nämä liukuovet on hyvä, että sinne siellä on kaksi turvaistuinta on pojille siellä ja siihen sopii porukka taas sitten enempi ja vähempi. Ja ja minähän sitten ajattelin, että automaattia, kun itellä on ollut monta. Sehän mulla on Audi on automaattia, sitten mulla on ollut kaksi Bemaria automaattia ja näin, niin minä ajattelin, että ei vittu, että pakko itsekin kyllä automaattia. On se automaatti niin letkevä ajio, niin meikäläinen käy sitten huomenna vaihtamassa aato. Yhdessä aatoliikkeessä. Minä tiedän sitten videot siitä, kun meikäläinenkin vaihtaa automaatti. Automaatti Polvo vaihtuu nyt. Mullahan yleensä vuoden välle. Polvo on tainnut olla, on se vähän yli vuoden mulla ollut. Mutta on ollut. Polvo on ollut hyvä. Ei ole mitään moittimista. Tänäänhän niitä testattaa aatoja, että jos minä laitan nyt top 3 aattoa, mitkä mulla on ollut, niin näistä, niin Volvo, Pösö ja sitten oli se Mersu aikanaan tämä 124 3 litran dieselkonne. Siinä on top 3 näistä aatosta. Mutta Pösö ja Volvo on ollut kaikista vähite. Mersuahan minähän laitan sitä 3 000 meni rahaa, että se on niinku ajulta hyvä se Mersu ja muutenkin semmonen mukavan näköinen, mutta vähiten mitä aina sitä aatosta niin on mennyt huoltokulluihin, niin on Peugeot ja Volvo. Mulla on ollut Opeli oli ja sitten on ollut Audi, Volkswagen, en minä vittu muista niitä kaikki. Pitäisi joskus katsoa ne kaikki. Ensimmäinen autohan mulla oli tuo Opel Astra. Ei se Astra. Astrakin mulla ollut, mutta mikä vittu se nyt on? 89 vuosimoni. Vittu, kun minä en muista sitä mallia. Mikä se on? Kyllä se joku tietää kuitenkin. Niin Opel, mikä se on? Niitä vanahoja. Ihan ikkuisia. 80-90-luvun. Semmonen on ollut. Vittu, että siinä on ollut vikoja. Sillä jäi tien päälle ihan joka paikassa. Ihan vitun joka paikassa jäi tien päälle. Ja sitten on tietenkin kesällä generaalinen Opel, minkä minä pistin kirveellä paskas sitten. Tuulasit ja taitte sivulasit ja mikä on siellä runnilla. Se oli, jos joku auto oli paska, niin se oli paska. Ja. Näin.
Näin nikeästi. Tai tämmösiä. Mutta ei siinä mitään. Jaha! 4 mikki tuli. Täällä on turvapenkit vielä laittamassa. Paremmin. Äiti, auton rengin. 4 mikki. 4 mikki siellä. Äiti saa asentaa nuo penkit. Joo! Ei muuta kuin näihin kuviin tunnelle. Joo. Aika hyvin se on tuo kone kuule, niin ruohonleikkuri robotti niin vejellyt tätä pihaa. Tämähän on niinku vaativa piha. Ja se menee mäkkeen ja maastot muuttuu ja on vaikka minkälaista kiemurta, mutta hyvin se. Häh? Kenkäkään. Mutta hyvin se on vaan vejellyt kuule. Hyvin se on vejellyt. Eihän tiedä tämä nurmikko missä parhaassa kunnossa on, mutta silti. Kyllä se tämäkin kasvaa. Viime kesän tätä hinkkasin, niin sieltä tämä on vähän parempaa tämä nurmikko. Tuollahan tuo on laturissa. Ei siitä olekaan vähän äkkoa, sitten se oli täällä myyskemässä tuo asia. Mutta on kyllä. En olisi kyllä äkkiseltä uskonut, että se nää hyvin. Hyvin pitää tota. Mutta se kolmaa tämän kuule päivän aikana tämän koko pihaamuun. Sehän siinä nyt on idea, että tuota. Kun ainahan sitä joku sanoo, että no. Minkä tekit itselleen, kun tämä hyötyliikuntaa, niin sanottaa nyt näin, että meikäläinen ei hirveästi sitä hyötyliikuntaa oikein tarvii, että tullut liikuttua ihan muuten, että tämmöisestä haetaan vaan sitä vapaa-aikaa ja toinen hyvä puoli, mikä siinä on, niin se nurmikko on aina tämmönen, se ei missään vaiheessa pääse edes kasvamaan, kun tämä kone jyllee tällä 24/7. Siinä on se, niin kuin se idea, että se pysyy koko ajan siistinä. Että se ei niin kuin kasva, kerkiä edes kasva, kun se veivoo sitä koko ajan. Siellähän se on laturissa ja Husqvarna on tämä Automower 315. Ja näissähän on tosiaan kaikki nuo GPS:t ja paikantimet sun muuta, että jos joku kävisi pöllimässä sen, niin tuota, sen pystyy jäljittämään tuon leikkurin. Mutta ei mitään, lopetellaan näihin kuvien tunnelmiin.